täällä nytte uudestaan jääkiekon videota. Nyt on kamat päällä, niin vähän vaikeampaa vetää. Ja tänään on lämmäriharjoittelu, että harjoitella vähän lämmämmää ja ei vaan lähde. Se lähti voimaan. Muuten, jos siellä on jotain onnea, niin sanoin, että mä huono vetää lämmäreitä, mutta mä oon aloittanut vasta syyskuussa, niin en mä oon hirveen hyvä pelaaja. Koulussa mä oon ainoastaan pelannut lätkää ja nyt mä oon tuolla Malmin jäähallille. Ja ei tänne vetää paljon. Kyllä niin kovia lämmäreitä tulee. Hyvä. Ja nyt mä yritän vetää niin kovaa kuin pystyn. Ja katsotaan kuinka kovaa lähtee. Joo. Tää on vähän huono jää. Kauan sulla on muuten aikaa, kun sä oot luistellut? 32 vuotta varmaan. Joo. Siitä aikaa. Ja nyt on toinen kerta tänä vuonna, kun joo. Pääsee luistelemaan. Pajan pitää saada vielä mailla ja kypärä ja muut. Joo. Kypärä on, mutta mailla pitäis saada. Päästään sit kuvaan jotain parempia videoja. Edellisessä videossa mä näytin mun kamoja, niin mulla on nyt tänne päällä, niin katsotaan miten menee. Tehtävä. Nyt vedetään kikkoja ja sitten lämmitään. Nyt on vähän hienompaa. Tullaan lähemmin. Kokeilen vetää tyhjää mallia. Tuollaisia perus frankkerivetoja. Ja nyt kun on veska, niin on vähän helppoa vetää maaleja, mutta kyllä joskus tulee veskakin meille. Ja semmonen vielä, että kun mä vedän maalin, niin kokeilen jotenkin tuulettaa erikoisesti silleen, että näyttää vähän hauskalta. Okei. Nyt vielä pessu viimeinen kohta. Teemu, sellainen tuuletus tehdään tähän loppuun. Morjens!